No niin, moro vaan kaikille. Meikäläisen nimi on Jon Oks ja tervetuloa uuteen videoon. Pari tämä video aina on, onko mitä järkeä ottaa plekkaria mukaan yhdeksi päiväksi kämpille. Mun mielestä ei ole mitään järkeä ottaa mitään plekkaria mukaan tonne kämpille, jos mä oon vaan yhden päivän kämpillä, mut niin on siinä kyllä järkeä, jos mä halusin pelata, mut en mä tiedä jaksaisiko pelata tai kerkeenkö mä pelaamaan. Mut onko mitään järkeä ottaa plekkaria mukaan? En tiedä. Näin poispäin. Tai sit mä otan breikkari mukaan ja yhden peli vaan mukaan. Ja se on varmaan Modern Warfare 3. Täytyy mennä tätillekin tänään jossain vaiheessa. Mut katsoo nyt sitä sitten. Kun tabletikin pitää latata ja puhelinkin pitäisi latata ja ehkä, jos mä en kerkeä ottaa tai siis latata puhelinta, niin voisi ottaa ehkä laturi mukaan ja lataa vaikka siellä puhelinta tai jotain. Niin. Näin on. Mut joo, se on sitten moro. Hyvää joulua kaikille ja tilaa kanava joulun kunniaksi.